Yhteistyössä Nokian Renkaat. Täällä jälleen Teknavi ja Podcast Studio. Tämänkertainen podcast-vieraamme kuuluu menestyksekkääseen rallisukuun. Hän on kamppailulajien ystävä, huumorimies ja omaa erinomaisen lajihistoriatuntemuksen. Esittelemme hänet Teknavin TV-arkiston kautta. Legend Rally San Marino vuosimallia 2015. Olkaa hyvät. Suomalaiskuskeja on mukana 5. Toivosten ralliperinteiden jatkaja Harri ei osallistu kilpailusarjoihin, mutta esittelee yleisölle kisavauhtiaan hiukan tuoreemmalla menoperällä. Tämmöinen me ehdittiin tekemään silloin. Meillä on alla Porsche 997 RGT, joka on luokiteltu nyt niin VRC. Mikä vuosi jo? Eli 2015 kun on saanut ajaa Porschella MM-ralleissa ja nyt tää on luokiteltu ja hieno auto. 1200 kiloa. Aika lähellä 350 aivan sairaan. Takavetonen, sekventaali 6-lovinen me vaihdettiin siihen vielä rataputkista. Niin, soundit. Se piti meteli. Rata-auto on tehty. Eikö ollut hieno ääni? Se oli. Saanut nyt kunnian siinä ajaa tätä ja esittelee tätä autoa ja toivottavasti vielä kunnialla selvitäänkin. Toivosen Harrin italialainen kartanlukija Francesco Puffi keräsi sympatiat luovalla Tämähän se varsinainen. I changed my surname in my potential family Finnish name, that is this. Francesco Puffinen. Täysverinen suomalainen. Olen suomalainen. Mitä tuolla kuuluu nykyisin? Hyvä, se on takas Italiassa nyt ja johtaa sitä niiden viinitilan laajennukset ja kaikki nyt isot. Se oli 5 vuotta New Yorkissa. Toimittaja Terva-aho pääsee kyytiin. Ai sä olit kyydissä? Joo, tämäkin En vielä. mä muistanut. No, en minäkään. En muistanut ennen kuin mä sanoin, että tämmöinen on, mutta Harri ajoi, mutta aina mä olin kyydissäkin muuten. Kyllä mielettömän hieno auto. Soundi on hieno. Niin oli, joo. Ilmeisesti päätellen yritystä. Joo, niin. Joo, mutta mä hymyilin siinä, että se ei ollut liian vakavaa. Harjoitukset ovat ohi. Sainpa vähän esimakua siitä, millainen kolmipäiväinen rupeama kuljettajilla on edessä. Näin, Harri Toivonen. Oikein hyvää päivää, iltaa. Heippa. Heippa Ralla. Vieläkö se veri vetää vauhdikkaalle radoille ja soralle tai asfaltille? Ei oikein muuta osaa tehdä, niin pakkohan se on. Et nyt on kesäkuussa, niin Skotlanti on seuraava. Oha, no niin. Eli Ralli kuitenkin... vai rata vai? Se on rallifestivaali. Okei. Jaha, eli sä käyt kuitenkin tämmöisissä tapahtumissa edelleen. Käyn. Joo. Ja toivottavasti jatkossa niin enemmänkin, että Oho. joo, niistä sitten myöhemmin. Niin saadaan sitten lisää uutisia. Niin. Mites Markku, sä oot tuntenut Harrin varmaan, kun... Pienestä pojasta Kannelmäestä. Näyttäkääpä sieltä ohjaajan valokuvaa. Tässä Eikö se on ole hyvä Kannelmäki? esimerkki. Joo. Katsokaapas, tässä on ainakin nuorta miestä molempaa ja keskimmäistä en tunne. Ja toi oli mun ensimmäinen Jyväskylä. Ja en mä tiedä, miksi mä aina hakeuduin sit Markun kylkeen kiinni, mutta Markku on aina ollut semmoinen superstar ja idoli, että mä otin kyllä koulussakin, kun mä olin, niin karattiin kaverin kanssa aina, kun Markku ja Ankka asui siinä ihan lähettyvillä, niin aina piti karata niille katsoa, millä autolla Markku on tullut kotiin. Ja mä oon ollut varmaan 4-vuotiasta jotain semmoista, kun ollaan niin kuin ekan kerran. Joo. Me ollaan asuttu Kannelmäessä lähekkäin. Joo, siis kerrostalon toisessa päässä. Kyllä. Sun mikroautoa tultiin. Parilla. Joo. Tultiin katsoa, kun Markku laittoi mikroautoon, niin Henkan kanssa mentiin kuolaamaan. Älä nyt. Ai jaa. No. Katos. Tuo tuli ihan melkein niin kuin seinänaapureita. Joo. Mites Markku, millaisia muistoja Toivosen perheestä? No se, kun me asuttiin esimerkiksi tuolla Kannelmäessä yhdessä ja sitten Paulihan oli mun tallipäällikkö. Niin. 70 Impillä ja mä ajettiin yhdessä rataa, jäärataa, keimolaa tai asfalttia, rallia. Paulihan oli tärkeä opettaja mulle silloin, kun mä olin nuori poika. Juuri. Ja Paulihan oli melkoinen persoona. Kyllä.
paliksi sanottiin tiikeriksi. Kyllä. Eikö se näin Ei ollut? paljon neuvottu. Arvostettu ja Eikä jopa neuvoteltu. pelätty. Niin, eikä neuvoteltu. Joo. Paulistaan sanottiin, että olemus oli vähän semmoinen italialainen, niin kuin Markullakin. Todella. Oli huima kaveri. Oli aika sähäkkä. Kyllä. Sait kokea sähäkkyydenkö? Minäkin, kyllä. Joo. Oli joskus Henkan kanssa, niin eri asioista jouduttiin sitten puhutteluun ja puhuttiin sitten Henkan kanssa myöhemmin, että olisi ollut kivempi saada selkäsauna, kun joutuu siihen puhutteluun. Niin, varmasti. Oho. Että se puhuttelu oli niin kuin jo, se oli ihan hirveätä. Kyllä, kyllä. Ja valokuvaakin muuten löytyy isä Paulista ja pojat siinä sitten veijarit. Joo, tuo on Keimulasta. No niin, varmaan onkin, joo. Mutta isä Pauli, niin rallin Euroopan mestari ja vuosimallia 68, silloin Porschella ajoi ja Monte Carlo voittokin tuli Sitikalla 66. Ja, Huima kaveri. niin, monet sanookin. Mitä sä muistat persoonana? Se oli johtava tyyppi, tommoinen johtaja. Että kaikki mitä se teki, niin se oli hänen, siitä mentiin. Ja sitten just Timppi-aikaan, niin kyllä hän opetti mulle paljon asioita. Joo, siis isähän oli tosi tiukka Erittäin. kaikille, mutta reilu. Kyllä, joo. Ja se, että ideoita oli. Millainen veljespari Toivonen oli? Taisit olla 4 vuotta kuin nuorempi kuin Henkka. Joo, mä olin semmoinen perässä hiihtäjä. Aha, nyt veljen perässä mentiin. Joo, eli semmoisia, mä oon nyt Henkan vanhan kartanlukija, joka oli sitten, kun Henkka joutui ottamaan englantilaisen kartanlukijan Talbotilla, niin Paajasen Juha oli sitä ennen sit Henkalla, ennen kuin otti Fred Gallagherin. Kun Talbot ilmoitti, että pitäisi olla englantilainen kartanlukija, niin Paajasen Juhan kanssa ollaan edelleen, ja hän lähtee mun mukaan muun muassa istuu kyytiin tuonne Skotlantiin. Se on ollut nyt muutamiin kertoa. Skotlanti on semmoinen, se on aika easy ja niin päin pois, niin Juha ei hirveästi stressaa siitä sitten. Niin kuin me oltiin tuolla Eiffel-rallissa S4, niin hän stressasi kyllä aivan törkeästi, koska se oli vähän nopeampi peli. Niin. Millä autolla ajettanut Skotlannissa? Me ajetaan kuule semmosella kuin Mitsubishi Mirage. Mä tiedän, joo. Joo. Tämmöinen proto. Joo, 400 heppanen ja ihan täysin niin kuin VRC2 alustaltaan ja vaihteistot ja kaikki systeemit, että pitäisi olla aika pieni ja sähäkkä peli menee. Menee. Mutta joo, Juhan kanssa juteltiin ja Juha sanoi, että mä olin sellainen piikki lihassa, kun Henkka ja Juha oli mopoiessa ja niillä alkoi jo vähän tytöt ole mielessä, niin ne lähti sitten, Juha asui Tapiolassa, niin Haukilahdesta ne veti mopolla sinne, niin minä polkupyörällä perässä. No näin. Ja pilasin aina kaikki asiat. Joo. Hyvät treffit. Joo. Pikkuveli. Et mä olin sitten vähän semmoinen, Markku oli muualla meni, niin en mä päässyt sen perässä pyörällä menemään, niin mä menin sitten noitten perässä. Se on se nuoremman veljen osa yleensä aina. Joo, että kyllä se, mutta veljenähän Henkka oli aivan superi, että aina mietti niin kuin pikkuveljeekin, että mitä sitten teki niin kuin erilaisia diilejä ja sun muita, niin yritti aina saada mua sitten jollakin tavalla autettua. Sitten oli niitä normaalia nokkapokka. Niitä tulee aina. No Niitä niin. tulee, joo. Mutta aika harvoin oli mitään nyrkkijuttuja, mutta muutama. Joo. Joo. Mistä toi Paulin innostus sitten lähti autourheiluun? Mikä se kartta tavallaan siihen oli? Se oli semmoinen, että isähän oli muusikko. Ai. Joo. Muusikko. Isä soitti, niin kuin hän, onko tämä lastenohjelma? On. Tämä tulee ihan mihin kellonaikaa tahansa ulos. No sitten ei vitti, mutta hän soitti kontrabassoa Haaviston Jukan bändissä. Haaviston. Haaviston. Katos. Jaha. Ja sitten vähän saksofonia ja tämmöistä. Ja niillä oli sitten keikka jossain, en muista mikä kaupunki se oli, ja yksi niistä kavereista bändistä ajoi jäärataa. Ja hän sanoi, että hei, et kun ollaan samassa kylässä, niin tulkaa katsoa hänen jääratakisaa. Ja sitten isä ja muut menee sinne jäälle ja katsoo sitä kisaa, niin tämä kaveri sattuu olemaan vähän päissään, eikä pystynyt ajaa. Niin ne pisti isän ajamaan. Älä. Joo, ja isä voitti sen.
Okei. Se oli sitten valmista. Se oli lähti siinä. siitä. Ai se on näinkin pienestä voi asiat Joo. lähteä. No ainakin siihen aikaan Joo. hommat lähti liikkeelle. Joo, se lähti sitten siitä. Jaha. No mutta kyllähän se sunkin se ura, sanotaanko monessa laajuudessa, niin se on ihan siis sillä tavalla mittava, että sä kuitenkin ralliakin ajoit eri ryhmissä, monessa eri ryhmässä aina sinne tehdastasollekin asti, että se läpimurto jäi sulla vähän niin kuin karvan verran vajaaksi. Mutta miten sä muistelet jälkikäteen niitä 80-luvun puolivälin aikoja, kun piti tehdä tulosta ja näyttää, että saat sen tehdastiimin alle? Joo. Fordilla, kun mä ajoin Jyväskylän PDA-eskortilla, oli muistaakseni Juha jo Toyotaa silloin ja niin päin pois, niin mä olin Ounin pohjalla, Ounin talolla kuulemma 2 sekuntia Mikkola Hannua perässä, joka ajoi Audilla. Ja eräs tunnettu ralliautoilun manageri sanoi siinä, että nyt poika ajaa itsensä läpi, tai sitten hän ajaa pihalle. Niin siitä 1,5 kilometriä niin semmoinen pieni knööli, ja mä sidoin pikkasen sitä, ja oli hiekkapaperi jarrupetaalin päällä, mutta se oli kulunut pois, että siinä oli metallia. Ja Henkka oli tuonut mulle jossain vaiheessa ajotossut, mitkä oli nahkapohjaiset ja vettä, niin oli ihan märkä. No, kun mä sidoin, niin se luiskahti ja kaasulle. Ai. Ja ojaan mä löin pienempää ja mä ajattelin, että täältä se tulee ylös, että no hätä ja kaasupohjaa ja sieltä. No tulihan se meni koko tien yli ja suoraan se jätti isoon kuuseen Ounin pohjalla. Pam! Ja siitä ympäri. Ja Se oli siinä. Okei. joo, en ajanut itteni läpi. Joo. Mutta siitä sitten hyviä kisoja, mutta aina oli sille pikkasen myöhässä niin kuin sääntöjen kanssa. Ja sitten esimerkiksi meillä, kun isä oli, silloin kun Markkukin ajoi vähän isän huomassa ja Henkka aloitteli, niin isä oli iso maahantuojan toimitusjohtaja. Autolla. Niin ja kryssauto. Niin, tai kryssauto just joo. Meni kuluja aika paljon sitten sinne. Juuri. Niin sitten kun mä ajoin, niin isä oli pienen yksittäisen autoliikkeen omistaja. Niin sitä rahaa ei ollut sillä tavalla laittaa siihen. Aivan. Niin mulla oli semmoinen käsky, että pitää olla 3 joukossa, mutta autossa ei saa olla jälkeäkään. Mahdoton yhtälö. No sitten oli yksi Riihimäki-ralli talvella. Mä ajoin PDA Fordilla ja Lammen Lasse ajoi tehtaan Audiin. Ja Henkka tuli katsomaan sinne. Ja Henkka sanoi, että nyt sit pitää olla niinku lumipenkoista molemmat takakulmat niinku lintassa tämän kisan jälkeen. Muuten et ole yrittänyt. Mä sanoin, en mä voi, että isä tappaa mut. Niin, ja mä vedän kuonoa, jos se ei ole. Mä ajattelin, no kuonoa tulee joka tapauksessa, että nyt pitää sitten vaan vetää. Ja no sitten oli molemmat takakulmat lintassa ja kisan pisin pätkä oli 25 kilsaa tai jotain semmoista, niin mä sain erikoispalkinnon siitä, kun mä ajettiin pohjat sinne takavetosella ja Lasselampi jäi meille sitten tehtaan Audilla perään ja oltiin toinen yleiskilpailussa. Kuka voitti? Lampi. Ja no isä tulee sitten ja myrskyn merkkinä, kun se näkee, että Just. on vähän lintassa takaa ja Henkka tulee sitten pätkäaikojen kanssa. Kato, nyt kun poika sai vetää, niin nyt näet, että tulee sitten ja tapahtuu. No sitten sai aina välillä vähän yrittää, mutta yleensä se oli, että piti iisisti. Sitten tuli B-ryhmän aika, sain diilin tuonne Metrolle. Me oltiin vähän altavastaajia tehoissa ja auton kanssa sitten Lancialle ja Peugeotle ja Audille ja Fordillekin. Mutta auto oli aika hyvä ajaa, varsinkin asfaltilla. Mutta se oli alitehonen. Se oli alitehonen, joo. Ja normaali, että siinä ei ollut turboa, niin ei me saatu lisää paukkua mistään. Meillä oli se 420 heppaa siinä. Hirveä ääni.
Oli hurjaa. Oli aika meteli. Ja mutta sitten säännöt muuttui, että mä olin just tekemässä seuraavalle vuodelle uutta diiliä ja oli hyvä sopimus ja niin päin pois, niin B-ryhmä loppu, tuli A-ryhmäläiset, lähdettiin kaikki taas alusta, mutta sitten oli taas tiimipaikkoja, oli niin vähän, koska autoja oli vähän, oli vissiin, oliko Lancia ja Mazda. Juuri näin. Niin ei ollut autoja. No sitten mä ajoin Suomessa Mazdalla ja se oli vähän semmoinen ikävä kyllä rimpula, että se ei oikein kestänyt. Että vaihteisto ja niin päin pois, niin oli vähän heikko tekonen ja sitten niin kuin lähdettiin taas alusta. Sitten sen jälkeen niin me ostettiin nelivetoinen Delta tehtaalta, Lancia, Markun Portugalin voittoauto. Ja lähdettiin ajamaan Riihimäki-ralliin, mutta mä Bettekan kisassa osuin oikeata etukulmaa niin semmoiseen traktorirenkaaseen, mikä oli tänä sementtiä, niin sehän ei liikkunut mihinkään, niin ei huomattu, että meillä oli sitten oikea etupyörä, oli vähän taaempana, niin me mentiin sitten ulos. Ei mitään sattunut, eikä rikki mennyt, eikä mitään, mutta se oli eka kisa sitten Suomessa, ja sitten mentiin tunturiralliin, ja 3 pätkän jälkeen me johdettiin minuutti. Että auto oli hieno. Joo. Mutta siinä oli tehtaan pohjapanssari, joka oli semmoinen pehmeä. Niin maakivi oli sitten, kun mentiin spooria pitkin, niin maakivi osui siihen ja vaihteiston se korvan väänsi ja laatikosta öljyt pihalle. No se jäi siihen. Sitten voitettiin hankirallia ja oli kaikenlaista. Niin. Ja sitten Jyväskylään meillä oli moottorissa pieni käyntihäiriö heti alusta, mutta meni aika hyvin siihen asti, kun kone sanoi box. Ja sitten todettiin, että tämä oli tässä, että autot myyntiin ja sitten mä ostin BMW-rata-auto. Niin sitten lähti tavallaan tämä ratapuoli. Joo. Eli tuommoisista se on sitten kiinni. Kun olisi vaan saanut muutaman onnistumisen siihen, niin ura olisi ollut ihan toisen näköinen. Sitä onnea tarvitaan. Joo, se on näin. Joo, siis kukaan ei, esimerkiksi golfissa joku Tiger Woods, niin jos ei silloin onnea, niin ei se pärjää. Ja just näin, aina tarvitaan onnea, aina. Kuinka paljon sä, Markku, ehdit seuraamaan Harrin ja Henkan tekemisiä ennen kuin... Kyllähän me nähtiin kilpailupaikalla, kun me oltiin Henkan kanssa tallipäällikkö, niin Harri tuli Paulin kanssa sinne. Ja sitten mä olin Markun kyydissä niin Jyväskylän harjoituksissa aika paljon. niin. Ai, niin. Mä en montaa kaveria ottanut mukaan. Luotto oli kova sitten. Että Todella. Mä ajoin siirtymät harjoitusautolla, kun Markku soitteli puheluita siirtymätaipaleet ja sitten vaihdettiin taas. Älä kerro enempää. Eikö se kävi taktisia palavereja niin tiimin kanssa, niin se oli säätöjä, sitä ja tätä ja sitten vaihdettiin ja sitten lähdettiin menee taas. Näinpä se oli. Joo. Mutta kun sä kerroit hankirallin voitto 88, niin isä Paulihan voitti 63 vuonna myös. Kyllä. Mitkäs oli Paulin sanat voiton jälkeen? Ei ollut samat kuin Henkan Monten jälkeen. Eli Henkan Monten jälkeen hän sanoi, että nyt Toivosen nimi on putsattu. Aha, koska se isän voitto silloin, se, siinä oli se mini-taistelu ja kaikki tämmöiset. Mutta sanoi, että no niin, tuli se hankirallin voitto nyt toistamiseen sitten sukuun, niin se oli isälle tosi iso juttu. Kyllä varmaan. Niin ja varmaan oli myös Henkan Monte. Oli. Se oli niin kuin sanotaan, se oli vielä isompi. Totta kai, mutta tärkeitä kummatkin. Joo. Oliko sulla paineita, kun miettii, aina. Että isä Pauli menestyi ja Henkka, isoveli menestyi? Ei mulla, mä oon niin rauhallinen. Että... Nykyään sä olet. Siis sehän oli sillä tavalla, että jos mä pärjäsin, ja kun mä pärjäsin, niin totta kai Toivosen poika ja Henkan veli. Ja jos mä en pärjännyt, niin mä olin suvun mustalammas. Totta kai, näinhän se meni aina. Joo. No, just niin. Et kyllä aina lyötiin kun mahdollista. Et ei se helppo ollut. Että oikeastaan sitten kun lähti, kun Henkka sanoi mulle, että sä oot älyttömän nopealla pikiksillä. Että kokeile rataa joskus. No sitten mä lähdin sinne ratapuolelle ja se oli sitten semmoinen, missä no isä oli totta kai moninkertainen Suomen mestari ratapuolella, mutta sitä ei enää otettu siihen.
Sitten mä rakensin niinku sitä omaa juttua. Ja 91 me oltiin Susukassa C-ryhmän Porschella Manuel Reuterin kanssa. Me oltiin 3. MM-kisassa. Ja se rata on sillä tavalla, että siitä kun lähdettiin hotelliin, niin käveltiin semmoisen Tivolin huvipuiston läpi. Ja portti kun aukesi, niin siellä oli kauhea määrä japanilaisia, odotti katsojat, nimmareita ja näin. Ja yksikin sanoi silloin, että Harri Toivonen ja sitten oli Kynää näin. Ja sitten kysyi, että oliko sulla veli, joka jo kilpaa? Ensimmäistä kertaa mä olin Harri Toivonen, kenellä oli veli. Eikä, että mä oon Henkan veli. Joo. Näin. Se oli ensimmäinen kerta, 91. Mutta hei, tuo ratapuoli, niin kuin otit jo esille, niin sä ajoit kyllä melko merkittäviä kisoja, että ei moni suomalainen pääse esittämään moista listaa. Että Le Mansin 24 tunnin ajoin ajoit sä 5 kertaa, ja Daytona-kilpailussa olit mukana muutaman kerran. Minkälaisia muistokuvia niistä jäi? Upeita. Siis Le Mansihan on ihan käsittämättömän, sä oot ollut Le Mansissa. Joo. Käsittämättömän hienoa, että kuinka se niinku... Olen mä Daytonassakin ollut. Aivan, joo. Kuinka se kasvaa niinku sen viikon aikana, kun ihmiset tulee sinne ja sitten siellä on 600 000 ihmistä katsomassa ja pitkä rata ja se on upea kokemus. Fyysisesti helppo rata. Ainoa, että mikä siinä on, niin se valvominen tekee, kun mä en pystynyt nukkumaan. Ja sataa aika usein. Joo, ja sitten tulee myös vettä ja aivan älyttömästi. Joo. Daytona on erilainen sillä tavalla, että se on pienempi rata, osa on ovaalia ja sitten siellä on myös maailman huonoimmat kuskit mukana. Niin, tai siellä on ostokuskeja niin paljon. On, ja sitten semmoisia niinku amatöörejä, ketkä ajaa niinku muutaman kisan vuodessa, ja ne on tosi vaarallisia. Niin. Et kun ne 1-2 sitten, mulla on yksi semmoinen Paul Newman teilas mut se harjoituksessa kiviseinään, luonnonnäyttelijä, kiviseinään ja kävin siitä sitten huomattamassa sille, niin hän tarjosi mulle sitten laitti olutta. Okei. Joo, Senkin vielä. kyllä. Paul Newman ei huono. No ei se huono, joo. Kyllä mäkin olisin puolelta voinut ottaa. Mutta paljon on rataa ajettu. Siis pitempäähän mä ajoin rataa kuin rallia. Et nythän mä oon taas rallipuolella, mutta se on elämän kiertokulku on semmoinen, että se on niin kuin, kun sä oot pieni lapsi, niin sit sä kasvat aikuiseksi ja vanhaksi ihmiseksi ja sit sä oot ikään kuin pieni lapsi taas siinä lopussa. Palaat takaisin. Niin että kai mä vielä ajan karttinkin sitten lopuksi tässä. Et nyt ollaan takaisin rallissa, niin sitten karttinkin tulee varmaan. Ja Formula 1:stäkin päässyt vähän kokeilemaan. Niin, sekin, joo. Lapsuus muistuttavat tärkeitä. Kyllä. Mitä vanhemmaksi tulet, niin sen enemmän muistutat. Enemmän on muistoja. Niin no. Mutta seuraavaksi, hei, voitaisiin puhua pari sanaa renkaista. Katsokaapas, me olemme näissä podcast-jaksossa tutustuneet Nokian renkaiden historiaan ja uusiin innovaatioihin sekä tähän renkaan valmistukseen, mutta nyt me katsotaan, kuinka sitä juuri valmistunutta Nokian Tyres hakkarengasta testataan Nokian renkaiden testiradalla Nokialla viime kesältä. Yhteistyössä Nokian renkaat. Mutta nyt on aika antaa renkaille se lopullinen voitelu. Aivan tehtaan kupeessa sijaitsee Nokian renkaiden testirata ja se antakoon meille viimeisen varmistuksen laadusta. Volkswagen Tiguan R:n alla ovat korkeamman nopeusluokan kesärenkaat Hakka Black 3. Ja Markun vieressä tuntumakuljettaja Petri Paananen, joka toimi meillä seremoniamestarina jo viime talvena Ivalon testikeskuksessa. Joo, tosiaan kun tänne radalle tullaan, niin ensimmäisenä tosiaan selvitetään sen renkaan peruskäytös, eli stabiliteetti suoraan. Kiihdytetään pikkasen sillä lailla, katsotaan, että se ei lähde niinku puoltaa mihinkään suuntaan. Ja sitten siinä samalla tietenkin sitten kuunnellaan niinku subjektiivisesti korvakuulolla sitä melua. Sitten kun meillä on tässä Hakka Black 3 Silent Driveit alla, mikä tarkoittaa sitä, että siellä renkaan innerissä on semmonen meluvaahto. No. Eli se poistaa sitä ilmatilaresonanssia sieltä renkaasta, niin sitten vaimentaa myös noissa karkeissa uranpohjissa sitten sitä renkaan melua.
nyt jo tässä on nämä mikkiständit, sitten sitä ajetaan monella eri nopeudella ja se toistetaan moneen kertaan aina se nopeusalue. Sen jälkeen niin kun ollaan noissa kaarteissa, niin katsotaan sitä kaarrajotarkkuutta, että se renkaan pitäisi selvittää se kaarre niin yhdellä säteellä. Tarkoittaa sitä, että meidän asiakkaiden ei tarvitse mennä niin kuin tähänkään kaarteeseen niin montaa kertaa samaan kaarteeseen, vaan se, että se on niin kuin tarpeeksi hyvä stiffness, että se pysyy siinä säteellä sit koko ajan ja se ei tarvitse sitä sitten korjailla. Ja sen jälkeen lähdetään katsoa vähän, että kuinka renkaan sivuvoima kehittyy ja samalla seurataan etu- ja taka-akselin balanssia, että kuinka ne on niin kuin naimisissa keskenään. Tiedätkö, että tämä rengas tuntuu tosi hyvältä? Joo, Näitä nopeuksia vaan mennään, niin tämä tuntuu tukeva rengas. Tämä on niin kuin mun mielestä jämäkkä. ja tää on sitä sitten sporttisinta, mitä on. Että Joo, kyllä tämä tuntuu heti, että tämä on niin kuin oikea rengas. Yhteistyössä Nokian renkaat. Se oli tuntumakuljettajaksi, sanotaan. Kyllä. Paanasen Petri. Hyvä kuski, erittäin taitava. Ja hyvä kertomaan tarinaa, että on ennenkin Kyllä. tehnyt tuota hommaa. Mutta hei, yksi semmoinen kysymys. Voiko hyvä rengas pelastaa huonon kuskin? Kyllä, Kyllä, totta kai. Onko näin? se on iso bonus. Tämmöistä tietysti voidaan testata niin kuin jarrutuksia eri tilanteissa, väistö- ja reaktioaikoja, mutta joo. oletteko sitä mieltä? Kyllä, ehdottomasti. Siis hyvä rengas on hieno, hyvä henkivaikutus. Niin, niinhän ne sanovat. Kyllä. On, joo. Kuinka vanha rengas teidän mielestä on liian vanha? Milloin rengas on niin kuin liian vanha Ehkä 5. käytettäviksi? Meinasin sanoa 5, että se alkaa kuivua ja se ei enää elä sillä tavalla, kun se pitäisi elää. Sitten tulee kova. Sitten tulee, kun se kuivuu, sitten tulee kova ja sitten se vaan luisuu, että se ei pysy enää mukana siinä. No niin. Tuntumakuljettajat Aleen Toivonen. Kyllä. Ja isolla tuntumalla. Hyvä lisää tähän meidän keskusteluun ja tähän meidän Nokia-renkaiden teemaan, mitä ollaan tässä pidetty näiden jaksojen aikana. Hei, jatketaan ralliperhe Toivosen huikeata tarinaa. Toivosen Henri, millaiset ensimuistot, Markku, sulla on Henkasta? Mun mielestä me oltiin Henkan kanssa, olisiko se Sambiimi vai Simka, rataa ajettiin yhdessä. Simka. Joo. Keimula 500 tai jotain tämmöisiä ajoja. Mihin vuoteen noin menee? En mä muista, sanotaan 71, 2, 3, ei 3. Ei, Henkka, 874 Henkka sai ajokortin. Ei se sit ole, joo. Niin, mutta nuorena miehenä siis. Joo, no. Joo. Mutta sähän hirveästi dikkasit Henkasta ja teillähän synkkäsi aika hyvin. Teillä oli vähän samanlainen huumorintaju ja olitte voitohalusia ja välillä vähän malttamattomia, niin näit sä vähän samanlaisuuksia? No totta kai, että Henkkahan oli kova. Et silloin kun Henkka tuli lanssialle, niin kyllä niin kuin sanotaan, siitä tuli kovin tallikaveri, mitä mulla oli ollut. Okei. Ehdottomasti. Taso nousi. Kyllä. Sitten sinullakin varmaan, koska nyt Henkka oli vähän piikkinen lihassa. Kyllä. Henkkahan oli monilahjakkuus. Hänhän osoitti näitä ratataitoja, että Formula VSM-kultaa. Hänkin testasi Formula 1 March-tallissa aikoinaan. Et vähän sellainen niin kuin Rovanperän Kallesta sanotaan, että monilahjakkuus. Henkka oli sitä jo silloin 70-luvulla. Ja Paulikin oli lahjakas niin jäällä, radalla kuin sorallakin. Niin. No mitäs Harri? No niin, niin kuin äsken puhuttiinkin, niin tämä on aina se nuoren veljen vaikeus tässä. Mutta tuossa jo käytiin Harri uraa läpi. Niin, musta. Mutta siis kun Paulista ja Henkasta Toivosen perhe aina ollut kova. Niin, ja se laidasta laitaan. Että isästä poikiin. Mihin se perustui teidän tämmöinen moniosaaminen? Varmaan siitä, että tuli ajettua niin paljon kaikkea. Et mäkin ajoin, mä olin vissiin joku 11. Mä ajoin isän rata-autojen moottoreita Keimolassa sisään. Parasta oppii. Niin. Okei. Et aina on ajettu. Mentiin jonnekin Ruuposaarelle tai Joutsenlammelle tai jonnekin hiihtolomilla, niin isä pyysi paikallisen talomiehen siellä tekee traktorilla radat ja sitten vedettiin jäätä siellä. Mikä tänä päivänä ei onnistu enää millään? Ei onnistu millään. Ei millään. Joo. Silloin mä muistan vielä semmoisia jäitä oli, että ei ne ollut kauhean paksuja, että kun
isä tai Henkka jo sinne pidemmälle, niin ei näkynyt kuin pikkasen kattoa, kun se jää painui. Ei riskiä. Ei. Mutta siis se oli tiedossa, että se kestää, mutta se koko pitkällä niin kuin välillä, niin se alkoi pikkasen painua se jää sieltä. Some huutaisi tänä päivänä, kun kuulisi tämmöisiä. No katsotaan, mitä nyt tapahtuu, mutta se oli silloin. Se oli sitä aikaa. Mun mielestä paljon hyvää oli silloin ja paljon sitä hyvää voisi tuoda tähänkin päivään. Ehdottomasti niin kuin nuorille. Niin. Jäärataa vaan talvella. Nyt vedetään tuolla kadulla ja kauheita tilttejä ja nyt oli Tuusulassa justiinsa hetki muutama päivä yö sitten, niin nokkakolari ja 2 meni. Henkalle vuosi 1980 se oli lopullinen läpimurto. Hän aloitti siinä samalla se ensimmäisen vuotensa ammattimaisena tehdaskuljettajana Talbotilla ja tuli Tunturirallin, Jyväskylän Haarniska talvirallin voitot, Sanremossa 5. ja sitten oli se RAC ykköstila vuonna 80 rallin nuorempana voittajina. Ja hän päihitti sen hänen oppi-isänsä Hannu Mikkolan. Miten sä muistat, miten Henkka tätä muisteli, tätä hänen ensimmäistä suurvoittoaan RAC:ssa? Minkälainen muistijälki siitä jäi? Mä olin itse Suomessa silloin, että mä en ollut paikan päällä ollenkaan. Ja että sit enemmänkin juhlittiin sitä, kun hän tuli takaisin Suomeen. Mm-hmm. Ja no sehän oli ihan mega juttu hänelle ja sitten Talbolle myös. Talbotille ja sitten se nosti hänen niinku arvoa tosi erittäin paljon, eli ei ollut enää kääntymistä takaspäin, eli se oli sitten ammattikuski siitä eteenpäin. Okei, hän kokeili Citicalla siinä aikaisemmin, muutama vuosi aikaisemmin ammattikuljettajajuttuja, mutta toi oli niinku sitten se läpimurto, niin kuin sanoit. Kyllä. Ja 84 tuli sopimus sitten Lancian kanssa ja 85 sitten tuli uudelleen RAC:n voitto Lancia Delta S4. Se oli se ensi esiintyminen. Kyllä. Miten sä Markku muistat tämän kilpailun? Mitäs? Meillä oli 2 autoa siellä, tai siis Henri ja meikäläinen ja ei mitään. Meillä oli hyvä tiimi, että mun mielestä kummatkin vedettiin hyvin. Me johdettiin. Joo. Sitten mä menin vähän pihalle, Henkka pääsi johtoon ja sitten Henkka voitti ja mä olin toinen vai? Joo. Näinkö se meni? Näin oli. Joo. Et siitä se sitten alettiin kehittämään, mutta autohan oli vaikea. Et ihme, että me selvittiin koko ralli läpi. Ei kässäriä, ei mitään. Et kun tuli ylikovaa, niin pientä pesää ja pyörät lukkoon jo. Niin. Ja hallelujaa. Delta S4 korvasi silloin 037. Kyllä. Mutta siis sehän oli semmoista aikaa, että kun B-ryhmän autoissa, en tiedä miten oli Peugeot ja Audi siihen aikaan, mutta kun ei ollut mitään käsijarrua, ei ollut Metrossa eikä Lanciassa, niin tänä päivänä kun katsoo, miten porukka ajaa, niin se on ainoastaan kässäri. No koko ajan käsi, vaikka se olisi semmoinen tosi nopeakin mutka, niin pikkasen autetaan sillä, että... Joo. Mun mielestä jo liikaa välillä tuntuu. Joo. Mutta Henkallehan kävi aika paha onnettomuus 85 Costa Smeralda-rallissa. Kyllä. Se selkämurtuma perältä tuli Henkalle. Se oli Porsche. Ei ollut. 037. Ai 037. Meni perä edellä kivimuurin läpi ja laturi tuli sieltä selkään läpi sieltä seinästä ja Piirosen Juha kyydissä. Juha pääsi autosta pois, ei ollut ongelmia. Henkka nostettiin pois sieltä ja se oli semmoisessa linkkuveitsiasennossa. Ja mä muistan, kun Henkka sitten tuli tuonne Tuusulaan isä ja äidin luo potemaan sitten leikkausten jälkeen, niin kun hänet nostettiin helikopteriin, niin Henkka sanoi vaan, en tiedä miten pitää paikkansa, mutta Henkka sanoi, että hän tajusi, että lääkäri niin kuin sanoo, että ei, että on ohi, että ei ole pulssia ja että on loppu. Niin hän mietti lapsia, että hän ei voi lähteä.
Ja 1-2 alkoi hirveä sähläys siellä helikopterissa, kun pulssi takaisin. Ja sitten mä muistan, mä olin Olbiassa, mä olin itse ajamassa silloin siellä Mirafiorilla, Ritmolla. No sehän ei kestänyt sitten, että mulla oli vapaata, sitten oltiin katsomassa ja Olbian sairaalaan ja Henkka kipsattiin sitten niin kuin täältä kaulasta tänne alalantioon asti. Ja sitten lääkäri tuli katsomaan, niin se oli se kipsi laitettu vähän tälleen vinoon. Niin lääkäri alkaa painaa olkapäästä niin kuin suoraan sitä. Joo, niin mä otin sitten lääkäriä silleen nätisti kiinni ja ohjasin. Mitä täytyy tehdä? Pois huoneesta. Jaa. Että sä et koske tähän mieheen enää. Sitten lähdettiin pois sieltä ja Finskillä suomalaisella lentoyhtiöllä tultiin kotiin. Henkka oli sellaisessa pötkyasennossa koneessa ja sitten ambulanssi odotti siellä ja mehiläiseen hoitoon niin lääkäri totesi, kirurgi vaan, että luojan kiitos oli suomalainen lentoyhtiö, että se tuli niin sukkasilleen alas. Niin. Että semmoinen murtuma oli, että jos olisi joku muu, niin se olisi ollut täys halvaantuminen. Joo, se oli aika kova. Ja tämä oli vuosi 84. 85. Ai, 85. Ja Henkkahan palasi Jyväskylään sitten ajaa. Se oli eka kisa. Käsittämätöntä. Joo. Ja siinä oli se, että niin kuin Henkka sanoi, että oli, en mä tiedä miten, ei ole itse tarkistanut jarruja, mutta kun tuli Laajavuoren pätkällä ennen sitä 90 oikeata, ennen kuin tullaan sinne raviradalle, niin jarrulle ja sitten se lähti saman tien kirjoittamaan ja hartialukko, kun oli tuommoinen mälli ollut ja suoraan nenälleen sinne. Ai niin, siellä oli sade, tuli sateella. Joo. Ja mä sanoisin näin, että se oli semmoinen kulminaatiopiste Henkalle, eli niin sen jälkeen se vapautui, kun se laitettiin se auto kuntoon. No sehän oli pelkkää leksiä, mitä siinä meni, että sitten uutta keulaa ja jarrut säädettiin ja sitten se alkoi taistelemaan Eklundi Pärren kanssa. Ja muistaakseni oliko 3. vai mitä se oli sitten maalissa? Joo, oliko 4? Jompikumpi, joo. Eli tosi hyvä kisa oli sitten, tosi hyvä ajo ja siitä se lähti sitten taas eteenpäin. Niin sitten oli Eraseet ja sitten oli Monte ja sitten oli Costa Smeralda taas, mihin hän meni tasan vuoden päästä sit onnettomuudesta S4 ja voitti sen. Ja sitten tuli tämä Korsika. Mutta miltei päivälleen, siis 40 vuotta sitten, Henkka ja kartanlukija Sergio Cresto menehtyi siellä päivä. Korsikan rallissa, johtivat ylivoimaisesti kisaa. Edelleenkin niin kuin media jaksaa rummuttaa ja muistella, mitä siellä tapahtui. Ja tuntuu, niin kuin, että jokaisella tuntuu olevan jonkinlainen käsitys tai arvio siitä, mitä silloin tapahtui. Mutta oletteko te saanut semmoisen niin kuin sisäisen rauhan tämän onnettomuuden suhteen, vai vaivaako teitä vielä 40 vuotta tapahtuneen jälkeen jotkut asiat? Onko teillä edelleen jotain kysymyksiä, joihin te haluaisitte vastauksia? Mä oon aika realisti ihmisenä ja mikähän ei muutu, vaikka saisi mitä tietää siitä. Että se on tapahtunut, mikä tapahtunut ja mä tiedän, että meillä on Markun kanssa vähän erimielisyys siitä, että mitä siinä on tapahtunut. Mikä meillä on erimielisyys? Mikä? Kaasu. Mä kuulin siitä 2 tehtaan mekaanikolta ja sitten mä kuulin ensimmäisen kerran siitä Sertson äidiltä ja siskolta, joka oli jutellut tehtaan Poppon kanssa. Muistatko sä Ruotsin rallin testit? Niin Henkalla sattui sama asia, mutta kytkinpedaalin kanssa. Ai jaa, mä en muista. Joo, se meni penkan Mulla ei päälle. käynyt ikinä tommosia noita. Ja sitten pian tälle 2 viikkoa Henkan onnettomuuden jälkeen, niin kaasupetaali pohjasta läpi ja mekaanikko veti päävirrat poikki. Sen takia ne ei mennyt sitten mäkeen. Mulla ei käynyt noita ikinä. Joo. Sen takia ne laittoi sitten semmoiset titanilevyt petaaleiden alle sen jälkeen. Ai jaa.
Et mä oon katsonut nyt niin kuin kaikkia niitä autoja sen jälkeen, kun mä oon ajanut jonkun verran niitä, niin mä oon mennyt ensimmäisenä katsoa aina petaaleiden alle, niin siellä on semmoiset vahvikkeet. Joo. Niin. Mulla ei käynyt ikinä noin. Joo. Joo. Onni. Sä olit niin pehmeä. Niin, piti sanoa soft. Joo. Käsistä ja Kyllä. jalat. Ja päästä. Tosi soft. Kuinka paljon te vaihdoitte Henkan kanssa tavallaan noita testijuttuja keskenään? Niin oliko teilläkin vähän kilpailua? Ainahan on tallikaverin kanssa niin. kilpailla, mutta kuitenkin, että kyllä kortit oli avoimet. Okei. Mä muistan paljon itse henkilökohtaisesti kuunnelleeni, muun muassa Montessa, kun mä tein Henkalle jäänuotteja, niin mä kuuntelin Markun ja Henkan keskusteluja, kun molemmat kertoi siitä, kun se teki, se keula teki paljon. Joo, nosti. Joo, mikä oli tosi, että B-ryhmällä ne oli tosi tehokkaita, sitten jarrut ei ollut ihan viimeisen liian päälle, pienet. eikä alustat, niin kun se oli vähän semmoinen villilänsi silloin, että ei ollut sääntöjä. Näinpä. Että se, että jos se auto olisi ollut ajettavuudeltaan oikeasti hyvä, niin mitä nämä olisi saanut aikaiseksi sillä? Niin. Sanoppa se. Kaikki oli vaikeita. Joo. Että kyllä niin kuin mä oon ajanut S4, mikä on tehty vähän tälle päivälle, että alusta on tehty niin kuin paremmaksi ja jarruja, niin oi kauhea ero. Niin. Totta kai, kun jos ei jarru on, niin tässä sanotaan ongelmahan oli noissa S4 alussa, että ne oli liian alimittaiset. Joo. Ja sitten kun pitkä pätkä ne kuumeni, niin sulla meni pedalipohjaan. Joo. Ja kauheat tehot alkoilee. Tehoja oli. Henkkahan täyttäisi elokuussa 70. 25. päivä elokuuta. Niin. Millainen Henri Toivonen meillä istuisi tuossa sohvalla tänä päivänä? Mitä luulette? Minkälainen? Huima kaveri. Niin. Hieno historia. Joo, en usko, että olisi kauheasti muuttunut ihmisenä. Että Ei varmasti. samanlainen. Ei Markkukaan. Ei ole. Todella. Et mun mielestä upeata istua tässä herra Alenin kanssa samalla sohvalla, koska historiaa on paljon ja pitkälti. Niin, monta kymmentä Niin vuotta. on upeata ja se, että jos Henkka olisi tässä, niin mä luulen, jutut olisi vielä lennokkaampia. Sanoppa se. Joo. Mutta näin me eletään. Minkäs me ei tälle mitään mahdeta ja meidän täytyy nauttia siitä jokaisesta päivästä, aurinkoisesta päivästä, joka vastaan tulee. Joo, se on niin kuin meidän vanhempi koira tällä hetkellä, niin lääkäri sanoi, että nyt mennään päivä kerrallaan, eli nyt joka päivästä pitää nauttia. Näinpä se on. Kiitoksia rakkaat ystävät. Kiitos. Olipa Kiitos, mukava joo. jutustelu tuokin. On kiva saada teidät sen sohvalle. Kiitos Harri. Aurinkoa kohde. Kevät on kokkeimmillaan, kyllä. niin kuin miehetkin. Kyllä. Ja ensi viikolla on muuten kauden viimeinen TV-jakso ja kauden viimeinen podcast. Katsokaapa vaikka YouTube-kanavalta vanhoja tekemisiämme ja on Spotifyssakin on ripaus historiaa ja tätä päivää ja mitä liekkää. Alenin tarinoita. Niin. Mutta kohti kevättä palataan ja Kiitos. me lähdemme tästä varmaan taas Kiitoksia. kerran syömään. Taas kerran. Saiko hampaan? Sehän söit äsken jo. Ei, aina mulla on nälkä. Hirveä nälkä. Yhteistyössä Nokian Renkaat.